masentavaa huomenta. Masentavaa oikeastaan sen takia, että justiin tässä sen lisäksi, että on kuukauden 12. päivä, yrittäjät tietää mitä se tarkoittaa. Se on kuukauden huonoin päivä, kun pitää alvit maksaa, mutta sen lisäksi vielä tällaista mukavaa lisäpontta tähän meidän arkeen toi se tieto, että American Car Show 2020 on nyt sitten niin, ei peruttu, vaan se on tällä tietoa nyt sitten siirretty kesäkuulle, kiitos koronaviruksen. Ja se teki nyt sitten meille semmoisen pienen pattitilanteen päälle tässä asiassa, että meillä on 6. päivä 6. FPDA Drifting SM-osakilpailu Kuopiossa, jossa nyt luonnollisesti me ollaan Samin kanssa molemmat töissä järjestämässä sitä kilpailua, että se on nyt sitten vähän sitten meidän osallistuminen ACS:ään on aika lailla vaakalaudalla, en ota mitään kantaa sen kummemmin. Tuleeko siellä olemaan FPDAn osastoa yleensäkään tai muutenkaan mitään, se nyt aika näyttää. Se on turha spekuloida sillä asialla, mutta meidän kohdalla sanotaanko, että tää vituttaa ihan niin kuin suoraan sanottuna. Johtuen siitä, että me ollaan koko talvi tehty tätä autoa kuitenkin niin kuin sillä kiikarilla, että päästään niin sanotusti julkaisemaan tää projekti sitten siellä. Ja te rakkaat katsojat olisitte päässeet sitten niin kuin ihan livenä näkemään tätä. Siinä vaiheessa kun me ei olla vielä pökätty tätä mihinkään savibrunniin tuolla Lapuannotkossa tai mitään muutakaan, että me mennään nyt sitten sillä. Mutta nyt tosiaan sitten jatketaan tämän kanssa. En mä nyt sanoisin niin, että väljemmällä aikataululla, mutta nyt ainakin pystyy öisin nukkua sitten paremmin rauhassa, että valmiiksihan tämä tehdään. Ja saapahan tehdä rauhassa. Tosiaan se on sitten ihan tulevaisuudesta kiinni, että päästäänkö me sinne ACS:ään tänä vuonna. Jos se silloin kesäkuussa on, niin saattaa hyvinkin olla, että välistä jää. Mutta ei nyt siitä sen enempää, kun ei tiedä kukaan tässä vaiheessa. Mutta joo, tässä on tullut nyt sitten vähän muutakin pientä edistystä sitten viime näkemänä. Eli meillä on moottori täällä paikoillansa ja takana on vähän syyläriä kiinni ja muuta, mutta aloitetaan tästä moottoripuolesta. Eli mä sain viime perjantaina, mä tässä Joonan ja Jeren kanssa putsailtiin konetta ja kasailtiin sitä niin kuin kiinni nostamista vailla valmiiksi, niin mä sain sitten yhtäkkiä postireissulla sellaisen hauskan ajatuksen päähäni, että haenpa tuolta vähän mastonia tuolta Tokmannilta ja se on nyt ampiainen. Meillä on Hornetin moottori, eli se näyttää tällä hetkellä aika irvokkaalta, kun siinä on niin paljon keltaista näkyvissä, mutta kun kaikki apulaitteet ja muut on kiinni, niin eiköhän se siitä balansoidu ihan hienosti. Ja Sami on liimannut tänne kemalikultaa komiasti. Eli vähän on lämpöeristeitä jo laitettu sinne, että saadaan jollakin konstilla pysymään paikat sulamatta, kun downpipe tulee. Downpipelle tuli tilaa ihan mahtavasti, me saadaan 4-tuumainen tuosta taittumaan tuonne alas aivan niin kuin riemusta kiljuen. Mä laskin, että sinne jää 3 milliä tilaa, jos putki on pyöreänä, eli se 3 milliä riittää. Sitten siellä on moottorin kumityynys, korvattiin tommosilla alumiini-uretaani tyynyillä, jotka nyt pikkusen antaa kuitenkin joustoa. Olikohan ne 80 sorea kovuus tuolla uretaanilla, että ne nyt ei oo ihan yhtä puuta, mutta kuitenkin pienen jouston. Samanmoiset löytyy vaihdelaatikon päästä, että kone on tykky. Turbiina mahtuu tähän itse asiassa aika hyvin. Tää on vähän ahdas paikka, tää vanoskopan nurkka täältä. Täällä ei pakopesällä ihan hirveästi tilaa ole. Meidän pitää varmaan tuohon jonkinmoinen myssy laittaa päälle, ettei se sula tuo koppa, mutta se on onneksi tuonne niinku alaviistoon tuo kopan sijoitus, ettei se nyt siitä niinku ihan hirveästi hohkaa. Sitten meillä tuli sellainen pieni hauskuus tähän ilman tulopuolelle. Niin nythän tässä näyttää, että se olisi hyvin tilaa. No ei ole enää sen jälkeen, kun me laitetaan siihen kiinni ajovalon umpioon, eli meillä muuttuu nyt suunnitelmat vähän lennosta. Tää on sentin pääs umpion taustasta tää imupuoli. Eli meillä ei tule alkuperäisiä valoja. Jossain vaiheessa oli vähän niin kuin meininki, että olisi voinut tulla, mutta ei tule. No sitten on mitä muutosta tähän muuten tulee vielä, niin termostaattikotelo
tulee E36 M50P28, jos on alumiininen ja suorilla letkulähdöillä, kun tässä on nämä pikaliittimet, eli me saadaan suoraan siihen sitten syyläriputke kiinni tai hitsattua AN-nipat. Katsotaan kummalla kun tehdään, ei olla vielä päätetty. Öljyn suodattimen kotelon päälle tulee sellainen spesiaali adapterilaippa. Alumiinista tehty miina on suoraan öljynpaineanturille, öljylämpöanturille ja sitten ahtimen öljypaineelle lähdöt, eli me saadaan ahtimen öljyputki tuosta suoraan nätisti. Sitten samaten öljykuulerille on lähdöt, eli siinä on AN suoraan, niin me saadaan toi CSF:n öljykuuleri tänne keulille sitten nätisti yksinkertaisilla letkuvedoilla. Sitten tämä Vaparissa Turboksi perusmuutos, eli ahtimen öljynpaluu. Hautaniemen AP hitsas meille viime perjantaina sinne tommosen siistin 12 AN-nipan. Se on ihan nyt tehty tonne öljypohjaan sillä lailla, että sen pitäisi jäädä öljypinnan tason yläpuolelle normaaliolosuhteissa, eli se hengittää. Koska tää on muuten semmonen juttu, mikä monella ihmisellä jää huomioimatta. Ahtimen öljynpaluu, varsinkin liukulaakeriahtimessa, joka tämä on, niin on tosi tärkeä. Eli se pitää lähteä täältä ahtimen pohjasta suoraan mahdollisimman alaspäin. Eli ensinnäkin ahtimen keskiö pitää olla suorassa. Ja sitten öljynpaluu pitää lähteä niin yhtä suurella putkella suositus kuin mitä tuo ahtimen reikä täällä alhaalla on. Eli tässä tapauksessa sanotaanko, että 19 millin putki olisi niin kuin oikeasti optimaalinen. Ja se pitää mennä tästä jouhevasti alas, laskeutua ilman minkäänmoisia mutkia, missä öljy pääsisi tekemään niin sanotusti ilmalukon. Eli se toimii samalla se öljynpaluuputki, niin se toimii samalla myös tuon ahtimen keskiö korvausilmaputkena. Ja jos se tulvii täyteen öljyä, niin sen jälkeen tämä ahdin alkaa lykkäämään sitä pakopesää ja kompurapuolella. Eli se öljynpaluu ei silloin toimi. Itse henkilökohtaisesti on taistellut kaikkien projektien kanssa aina ennen vanhaa niiden öljynpaluitten kanssa, mutta sitten on taas niin nämä kuulalaakeriahtimet esimerkiksi nykyiset, niin niissä on huomattavasti paljon pienempi tilavuusvirta tuon öljynkierron suhteen, niin ne ei ole ihan niin granttuja. Mutta kumminkin, se on niin kuin, siihen kannattaa aina kun suunnittelee tätä ahtopuolta, niin siihen kannattaa kiinnittää erityisesti huomiot. Plus sitten myöskin semmonen homma. Multa on hyvin moni kysynyt sitä, että eikö tähän pitäisi laittaa jonkinmoinen kuristin tähän öljyn tulopuolelle, että se ei tulvisi se paluupuoli, niin ei missään tapauksessa. Liukulaakeriahtimen voitelu perustuu tilavuusvirtaan. Ja se laakeri itsessään, joka nyt nimenomaan toimii siellä laakerina, on se öljykalvo ja sen täytyy olla täydellinen tilavuusvirta öljyä. Jos sä kuristat sitä, niin siinä vaiheessa sulla ei ole riittävää öljyvirtausta siellä ja se laakerointi ei ole. Ja sitten tapahtuu ikäviä juttuja. Kuulalaakeriahtimis on sisäänrakennettuna yleensä, ainakin nykyahtimis, niin niissä on yleensä valmiina kuristusreikä sisällä ja ne ei tarvitse mitään erityisiä kuristimia, ellei erikseen ohjeessa niin sanot. Eli muistakaa aina tarkistaa siinä kohtaa, kun omianne teette, että mikä on sen teidän kombinaation vaatimukset. Ja tämä ahtimen öljynkierto ei ole mikään leikin asia, se on oikeasti yksi aika tärkeä juttu. Se on paljon tärkeämpi kuin moni muu seikka, mihin kiinnitetään paljon huomiota. Muutenhan tää kone meillä tällä hetkellä täällä. Tästä ei olla vielä hirveästi puhuttu, mutta kerrotaan nyt tässä kohtaa, kun toi ACS-säkin kerran mureni. Tääkin varmaan murenee kohta. Se on 360 ajettu täysin avaamaton M52P28 EU. Eli meillä on tuolla se moottori löytyy tuolta. Siinä on valmis lohko, mihin on pinnapultit tehty. Vahvistettu kierteet tekistä. Kaikki nämä perusalumiinilohkon ongelmat on jo ratkottuna. Ja siitä lähtee kasaantumaan sitten takohilumoottori, joka tulee käyttöön myöhemmin. Mutta nyt meillä on ihan tieteen alttarille uhrattavana tommonen avaamaton vakiomosa, joka me ahdistetaan ja katsotaan mitä se tekee. Ihan mielenkiinnosta. Kaikki johtosarjat, kaikki muut asiat suunnitellaan nyt kun tätä ruvetaan tuonne istuttamaan niin siihen malliin, että moottorin vaihtaminen tähän autoon on niin nätti ja nopea toimenpide, että se voidaan tehdä sitten siinä kohtaa kun
Katsotaan mihinkä kohtaan ilmastointireikiä tulee. Mut me halutaan kokeilla kattoa. Ihan vaan sitä, että Samihan teki silloin aluksi mallinnuksen tämän moottorin hengityksestä ilmamassatiedon perusteella tuossa meidän rullilla aikoinaan. Siitä löytyy joku pieni videopätkä sieltä meidän Facebook-sivulta. Ja nyt sitten BorgWarnerin Matchbotilla on tehty laskelmat tämän ahtimen kohdalla, mitä niillä annetuilla arvoilla tämän pitäisi tuottaa. Nyt me saadaan nyt sitten verrattua sitä niin, että me tehdään ihan oikeasti täysin sillä samalla moottorilla ja samanmoisella hengityksellä, mutta ahdettuna tää homma ja katsotaan vähän mitä tapahtuu. Ei nyt sanotaan, että keksitään pyörää uusiksi, mutta tässä kun ei ole muuta kuin aikaa ja dyno löytyy tuosta seinän takaa, niin näitä on ihan kiva vähän murtaa myyttejä samalla tai katsotaan nyt mitä murretaan. Kytkin sinne tulee Sassin SR Sintterilevyllä ja oliko muistaakseni 800 newtonia väännön kesto pillettivauhtipyörällä. Muuten se pysyy tietysti kemppiperät ja muu. Täällä on vähän sisustaso muuttunut nyt, että pistettiin vähän pientä pikakiinnitystä rattiin ja vyöt on saatu siihen hollille. Ja sitten jarrujen suhteen. Niin tässä on nyt koesovitus tällä hetkellä käynnissä, mutta tarkoitus on se, että meillä tulee tänne tosiaan käyttöjarrulle ja käsijarrulle erilliset satulat. Eli tässä on nyt käytännössä 2 vakiosatulaa. Toista ohjataan jalkajarrulla ja toista ohjataan käsijarrulla. Ei sen ihmeempää. Tuolla on valmiit adapterit, millä tuo saadaan sopimaan tuo jarrusatula tuonne kiinni ihan bolt on. Niitä voi, jos on tarvetta moisille, niin niitä voi meidän Samilta tiedustella sähköpostilla. En tiedä itsekään mistä se niitä hommas, mutta niitä saadaan kyllä. Sitten syylaripuolella, niin Sami on tänne nyt jo luonnostellut asioita. Eli CSF-jäähdytin on paikoillaan. Ja kannakointi on nyt tehty sillä lailla, että tätä pikkusen styrinnetään ja vahvistetaan. Ja sitten tietysti tää koteloidaan vielä tänne. Eli tänne tulee sekä tuloilmapuolelle kotelointi, millä me saadaan täältä lasin kautta sitten tuulitunnelista tavara sisälle. Ja sitten tää Miss Himoton Race-sarjan 16-tuumainen flekti. Niin tämähän ei ole ihan parhaimmillaan, kun se on näin tässä nyt, vaan se koteloidaan myöskin tämä flekti. Ja siinä koteloinnissahan on se idea. Jotkut on sitä ihmetellyt, että eikö se huononna sen kennon jäähdytyskykyä, kun se tukitaan se vapaa ilmavirtaus. No periaatteessa kyllä, mutta sitten taas siinä toisaalta tehostetaan sen flektinimua ihan niin kuin järjettömän paljon. Elikkä nyt kun meillä olisi flekti tässä suoraan tässä syylärin takana, niin silloinhan kaikki se ilma, mitä tämä flekti imee, niin se imee vain siitä, siitä kohtaa kennoa, mistä se ilmavirtaus nyt sattuu tulemaan. Ja sillä on mahdollisuus tällä flektillä imeä myös täältä sivusta ilmaa, jolloin se ei jäähdytä yhtään mitään. Mutta siinä vaiheessa, kun me laitetaan tämä flekti kiinni alumiinikotelointiin ja se on tiivis tähän kennoon, niin siinä vaiheessa luonnollisesti kaikki se ilma, mitä tämä flekti imee läpi, niin ne on pakko tulla tuolta kennon läpi. Ja siinä vaiheessa se jäähdytysteho niin kun moninkertaistuu, nyt voi niin kun sanoa näin. Siinä on vähän alumiinipläkkyrille hommaa vielä, mutta tältä se vähän niin kuin suurin piirtein alkaa näyttää. Eikä siinä. Etujarrupuolet nyt on ihan peruskauraa. Täällä on 328 vakiosatula, missä on Yellowstuffin jarrupalat ja sitten on Aten Power Disc jarrulevynä. Eli periaatteessa Pemarin vakiokamaan mennään nyt tässä kohtaa. Luultavasti piisaa meidän ajossa ihan täysin. Tähän pystytään päivittämään helposti sitten isommat jarrut, jos näin sattuu. Teräspunosletkut tietysti ja Sami on sinne leiponut sitten nuo jarruputket ja leipoo edelleen. Muuten projekti näyttää sillä lailla ihan järkevältä, että meillä on kylkilistat ja takaluukun kansi. Takaluukun kansi, mikä tähän ensin tuli, oli melko surkea esitys. Se oli niin kuin vähän joka suuntaan kierro ja väärän kokonenkin sitten lopuksi. Se on tulos meille valmistajalta uusi. Saadaan se asia kuosiin. Teippaussuunnitelmaa on tehty vähän eteenpäin. Odotellaan viimeisiä juttuja. Ja seuraavaksi mulla olisi edes sitten näiden puskurirautojen
istuttaminen, että saadaan puskurit paikoilleen ja sääntöjen vaatimat törmäyssuojat tehtyä. Kori olisi muuten siitä kohtaa aika lailla valmis ja mä saan siirtyä sitten sen jälkeen tuohon sähköjen tekemiseen, josta sitten kerrotaan ihan oma lukunsa. Tähän on tullut siitä kohtaa kaikenmoista spesiaalia. Jatketaan tästä sitten taas ensi viikolla.